Jeesuksessa Kristuksessa. Tervetuloa kesäjuhlien juhla Jumalan palvelukseen. Tässä Jumalan palveluksessa myös piispa Risto Soramies avustajineen vihkii Juhana Pohjolan kirkkomme uudeksi piispaksi. Muutama yleinen asia messuun liittyen. Jumalan palveluksen kulkua voi seurata messuohjelmasta. Toimimme tutun messukaavan mukaisesti, jonka yhteydessä sitten myös mainittu piispan vihkimys. Ja messuohjelman voit löytää pöydältä painettuna. Virret ja Jumalan palveluskaava löytyy myös kesäjuhlien nettisivulta sähköisenä. Tämän PDF-tiedoston löytyy www.lhpk.fi/ohjelma. Tämä Jumalan palvelus myös striimataan. Jumalan palveluksessa yhteisenä esirukouksena käytetään messuohjelmastakin löytyvää litaniaa. Ehtoollisen jakopisteitä on 4 kappaletta kaikkien kulkuväylien tuossa suulla. Ehtoolliselle kutsutaan lähetyshiippakunnan seurakuntien jäsenten lisäksi kaikkia kristittyjä, jotka tahtovat uskossaan ja elämässään sitoutua Raamattuun ja luterilaiseen tunnustukseen. Toisiin tunnustuskuntiin kuuluvat kristityt tai vielä ehtoollisopetusta vailla olevat lapset ovat tervetulleita alttarille saamaan siunauksen. Ehtoollisella käytämme Kristuksen asetuksen ja kirkon perinteen mukaisesti yhteismaljaa. Jos et terveydellisistä syistä voi nauttia ehtoollista tällä tapaa, voit pyytää pastoria ojentamaan sinulle siunattuun maljaan kastetun siunatun ehtoollisleivän. Voit myös tarvitessasi pyytää ehtoollista jakavalta pastorilta gluteenittoman ehtoollisleivän. Gluteenittomat ehtoollisleivät löytyvät silloin reunimaisista ehtoollisjakopisteistä. Jos toivot, että pastori ojentaa sinulle siunattuun maljaan kastetun siunatun ehtoollisleivän, tule silloin keskikäytävää. Voit tulla myös muutenkin keskikäytävää, mutta sillä tavalla, jotka toivovat nauttivan ehtoollisen, niin pyydetään tulemaan keskikäytävää pitkin. Aloitamme pian alkuvierelle. Kolmiyhtinen Jumala, messumme siunatko.
olkoon teille ja rauha Jumalalta meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Älä kadehdi väkivallan miestä, äläkä hänen teitensä omiksesi valitse. Sillä väärä mielinen on Herralle kauhistus, mutta oikea mielisille hän on tuttava. Päivän vanhan testamentin lukukappale muistuttaa meitä jälleen siitä, kuinka Jumala on jatkuvasti kiinnostunut siitä, miten me kohtelemme toisia ihmisiä ja miten me ylipäänsä toimimme tässä maailmassa. Pian kuultava sananlaskujen lyhyt katkelma johdattaa meidät muistamaan jo katekismuksessa oppimaamme jakoa, kuinka Jumalan käskyissä on kaksi taulua. Ensimmäisessä on kysymys suhteesta Jumalaan, että häntä pitäisimme pyhänä, vai häneen turvaisimme ja hädässämme avuksi huutaisimme. Mutta samalla yhteys häneen saisi ja tulisi olla vaikuttamassa myös siihen, miten me toisen lain taulun alueella elämän asioissa toimimme. Tekstistä nouseva kysymys on, miksi niin usein kadehdit väkivallan miestä? Se on jotakin sellaista, jossa jumalattomasti toimimalla, käskyistä ja Jumalasta piittaamatta, saadaan jotakin ajallista hyvää. Käsky muistuttaa, että Jumala rakastaa vanhurskautta, sitä kun oikeudenmukaisuus toteutuu, sitä kun Jumalan käskyjä pidetään kunniassa, sitä kun Jumalaa niin pelätään ja rakastetaan, että halutaan pitää hänen pyhät käskynsä. Ja se on myös lähimmäisille aina parhaaksi. Siksi siellä, missä pelätään ja rakastetaan Jumalaa, siellä on myös hyvä olla, koska se automaattisesti vaikuttaa myös siihen, miten me toinen toisiamme kohtelemme. Mutta pyhien käskyjen edessä, Jumalan pyhyyden ja hänen hyvien käskyjensä edessä, joudumme aina myös näkemään, missä olemme harhaan kulkeneet. Koska kun Jumalan sana on totta myös, mitä se meistä sanoo ja mitä se teoistamme sanoo. Ja siksi me tässäkin Jumalan palveluksessa, niin kuin aina, tulemme ensin synnin tunnustajan paikalle, jokainen meistä yhdessä ja erikseen. Mutta samalla kun evankeliumi on totta mitä se sanoo Jeesuksesta, Kristuksesta ja hänen pelastusteostaan. Hän kertoo, että syntisellä on toivo ja evankeliumissa on pelastus. Eikä Jumalan ihmisen tarvitse kadehtia jumalattoman tietä. Sillä mikä voisi olla suurempaa kuin saada omistaa Jumalan valtakunta ja yrittää seurata sanan valaisemaa tietä tässä maailmassa. Siksi tänäänkään ei ole tarvetta jäädä epätoivoon ja synkkyyteen, vaan me yhdessä syntisten joukkona tartumme siihen armon sanaan, jonka Herra Jeesus on kirkolleen antanut. Ja me hänen ominaan samalla pyydämme, että hän pyhän henkensä kautta vaikuttaisi meissä kaikkea sitä tahtomista ja tekemistä, joka hänelle on otollista. Tunnustamme syntimme. Herramme Jeesus Kristus sanoi opetuslapsille, ottakaa pyhä henki, joiden synnit te annatte anteeksi, niille ne ovat anteeksi annetut, joiden synnit te pidätätte, niille ne ovat pidätetyt.
Herramme Jeesuksen Kristuksen ja hänen kirkkonsa palvelijana minä julistan kaikki sinun syntisi anteeksi annetuiksi ja pois pyhityiksi Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Kiitä Herraa minun sieluni ja kaikki mitä minussa on, hänen pyhän nimensä. Kiitä Herraa minun sieluni, äläkä unohda, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sinun sairautesi. Minulle ymmärrystä, te sanasi mukaan.
Rukoilemme. Kaikki valtias, armollinen Jumala ja Isä, puoda henkesi seurakuntiimme, niiden palvelijoihin ja kaikkiin uskoviin, että evankeliumisi tuottaisi runsaita hedelmiä. Kutsu, varusta ja lähetä työntekijöitä elovainiollesi, sillä elo on paljon, mutta työmiehiä vähän. Auta armossasi meitä vaeltamaan pyhyydessä ja puhtaudessa niin, ettei pyhä nimesi eikä Kristuksen evankeliumi tulisi meidän tähtemme pilkatuksi. Anna anteeksi erehdyksemme ja syntimme ja auta seurakuntaasi lamppuna valaisemaan pimeydessä. Kirkasta itsesi ja poikasi Jeesus Kristus kaikille ihmisille niin, että he pääsisivät kuolemasta elämään ja näkisivät kunniasi ja voimasi. Varrelle keskuudessamme valtakuntasi ja anna sen saavuttaa maailman ääret, että pian koittaisi se päivä, jolloin kaikki kielet tunnustavat Jeesuksen Kristuksen Herraksi. Tätä pyydämme sinun rakkaan poikasi, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Päivän Vanhan testamentin lukukappale löytyy sananlaskujen kirjasta ja nousemme näitä sanoja kuulemaan. Älä kiellä tarvitsevalta hyvää, milloin sitä tehdä voit. Älä sano lähimmäisellesi, mene nyt ja tule toiste, huomenna minä annan, kun sinulla kuitenkin on. Älä mieti pahaa lähimmäistäsi vastaan, kun hän luottavaisesti luonasi asuu. Älä riitele kenenkään kanssa syyttä, kun ei toinen ole sinulle pahaa tehnyt. Älä kadehdi väkivallan miestä, äläkä hänen teitänsä omiksesi valitse, sillä väärämielinen on Herralle kauhistus, mutta oikeamieliselle hän on tuttava. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Sanan Efesoon ja kutsui tykönsä seurakunnan vanhimmat. Ja kun he saapuivat hänen tykönsä, sanoi hän heille, te tiedätte ensimmäisestä päivästä asti, kun minä Aasiaan tulin, miten minä kaiken aikaa olen ollut teidän kanssanne, kuinka minä olen palvellut Herraa kaikella nöyryydellä ja kyynelillä, koettelemuksissa, jotka ovat kohdanneet minua juutalaisten salahankkeiden tähden. Ja kuinka minä en ole vetäytynyt pois julistamasta teille sitä, mikä hyödyllistä on, ja opettamasta teitä sekä julkisesti että huone huoneelta, vaan olen todistanut sekä juutalaisille että kreikkalaisille parannusta kääntymyksessä Jumalan puoleen, ja uskoa meidän Herramme Jeesuksen Kristukseen. Ja nyt katso, minä matkustan sidottuna hengessä Jerusalemiin, enkä tiedä mikä minua siellä kohtaa. Sen vain tiedän, että pyhä henki jokaisessa kaupungissa todistaa minulle ja sanoo, että kahleet ja ahdistukset minua odottavat. En minä kuitenkaan pidä henkeäni itselleni minkään arvoisena, kunhan vain täytän juoksuni ja sen viran, jonka minä Herralta Jeesukselta olen saanut, Jumalan armon evankeliumin todistamisen. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Thank you.
kansasi. Muista. Ja Herra sanoi, kuka siis on se uskollinen ja ymmärtäväinen huoneenhaltija, jonka hänen herransa asettaa pitämään huolta hänen palvelusväestään, antamaan heille ajallaan heidän ruokaosansa. Autuas se palvelija, jonka hänen herransa tullessaan havaitsee näin tekevän. Totisesti minä sanon teille, hän asettaa hänet kaiken omaisuutensa hoitajaksi. Mutta jos palvelija rupeaa lyömään palvelijoita ja palvelijattaria sekä syömään ja juomaan ja päihdyttämään itseänsä, niin sen palvelijan herra tulee päivänä, jona hän ei odota ja hetkenä, jota hän ei arvaa, ja hakkaa hänet kappaleiksi ja määrää hänelle saman osan kuin uskottomille. Ja sitä palvelijaa, joka tiesi herransa tahdon, mutta ei tehnyt valmistuksia eikä toiminut hänen tahtonsa mukaan, rangaistaan monilla lyönneillä. Sitä taas, joka ei tiennyt, mutta teki semmoista, mikä lyöntejä ansaitsee, rangaistaan vain muutamilla lyönneillä. Sillä jokaiselta, jolle on paljon annettu, myös paljon vaaditaan. Ja jolle on paljon uskottu, siltä sitä enemmän kysytään. Tämä on pyhä evankeliumi. Kiitos sinulle, Kristus.
Armo teille ja rauha Jeesuksessa Kristuksessa. Rakkaat kristityt, Jeesus kertoi vertauksen huoneenhaltijasta ja hänen tehtävästään vastauksena Pietarin kysymykseen. Herra, meistäkö sinä sanot tämän, vai myös kaikista muista? Jeesus puhui tarkoittaen sekä kaikkia muita, että varsinkin apostoleita. Maatilan omistaja asetti palvelijan pitämään huolta koko tilansa työväestä. Kaikille kuului määräosa, kaikkien piti saada tarpeeksi. Kaikilla oli myös oma paikkansa ja tehtävänsä. Onhan kaikilla kristityillä jokin kutsumus, jossa he ovat vastuussa ulkonaisesti pienestä tai suuresta joukosta. Kun Jumala pitää ihmiskunnasta ja kristikunnasta huolta, hän tekee sen ihmisten käsien, jalkojen ja suitten kautta. Katekismus opettaa erilaisista kutsumuksista yksinkertaisella ja valaisevalla tavalla. Se puhuu esivallan ja alaisten kutsumuksista, aviomiesten, aviovaimojen, vanhempien ja lasten kutsumuksista, isäntien ja emäntien, siis työnantajien ja esimiesten kutsumuksista, samoin kuin palvelijoiden, eli työntekijöiden kutsumuksista. Kutsumus ei ole sisäinen tunne, vaan se asema ja se paikka, jossa me olemme tässä maailmassa, yhteiskunnassa tai myös seurakunnassa. Juuri tavallisessa kutsumuksessa tehdään niitä Jumalan edeltä valmistamia hyviä tekoja, joista Paavali puhuu Efesolaiskirjeessä. Kutsumuksessa me olemme niin ikään tekemisissä aivan tiettyjen konkreettisten ihmisten kanssa. Raamattu käyttää heistä nimitystä lähimmäinen. Jokainen kristitty on kutsumuksessaan Jumalan palvelija. Kristityn kutsumukseen kuuluu myös todistus Kristuksesta. Se todistus tuo mukanaan usein myös ristin ja jopa vääryyden kärsimistä, kuten Päivi Räsänen ja Juhana Pohjola ovat joutuneet kokemaan syyttäjä viranomaisen käsittämättömän toiminnan takia. Se on osoituksena siitä, että totuutta siedetään yhä vähemmän. Niin Päivi ja Juhana, teihin kohdistunut vääryys kohdistuu kaikkiin kristittyihin ja Jumalaan itseensä. Nyt joka tarkastelee elämäänsä kutsumuksensa valossa, näkee myös kaiken hyvän lisäksi puutteensa ja syntinsäkin. Kutsumus tekee Jumalan laista elämässämme henkilökohtaista, ei ole vain korkeita ihanteita, vaan konkreettisia ihmisiä, joihin minun toimintani vaikuttaa myönteisesti tai vahingollisesti. Siinä teemme myös usein suurimmat virheemme ja koemme ankarimman synnintunnon ja häpeän juuri tärkeimmän kutsumuksemme kohdalla. Jumalan antama kutsumus on siis aina kutsu palvella, mutta myös kutsu tehdä parannus ja tunnustaa syntinsä. Viimeisellä tuomiolla käsitellään lukemattomia asioita, mutta siellä varmasti kysytään aviopuolisoilta, miten he kohtelivat toisiaan, ja vanhemmilta, miten he pitivät lapsistaan ja lastensa uskosta huolta. Ja ylipäätään tutkitaan, miten kukin hoiti kutsumuksensa vaatimukset. Kun nyt siis jokainen kutsumus on myös synnin saastuttama.
on Jumalan maatilalla, josta Jeesuksen vertaus puhuu, siis kristikunnassa, myös aivan erityinen virka ja kutsumus, jonka tehtävä on Jumalan sanalla osoittaa synti synniksi ja julistaa syntejä anteeksi. Sen kutsumuksen Jeesus antoi Pietarin ja apostolien tehtäväksi yli kaiken muun. Minkä sinä päästät maan päällä, se on taivaassa päästetty. Niin Juhana, tämä on sinunkin pääasiallinen tehtäväsi. Pastori ja piispa ei ruokia kaitse muiden kutsumusten tavalla. Hänen kutsumuksensa on sellainen, johon mikään muu kutsumus ei pysty. Tämä ei tarkoita, että Pietari tai Juhana, sinä olisitte itsessänne parempia tai fiksumpia kuin muut, vaan että heidän kutsumukselleen on uskottu Jumalan evankeliumi, jota ei silmä ole nähnyt, eikä ihmiskorva kuullut, eikä ihmisen mieleen noussut. Tai kuten Paavali muualla sanoo, pitäköön jokainen meitä Kristuksen käskyläisinä ja Jumalan salaisuuksien huoneen haltijoina. Nyt Jumalan sanaa ei ole tarkoitettu pidettäväksi salassa. Eikä papeilla ole jonkinlaista salatietoa, jota ei maallikoilla sitten ole tai voi olla. Päinvastoin papit saavat usein kokea, että seurakuntalaisilta oppii paljon. Papin täytyy tietenkin olla opiskellut kunnolla ja hän joutuu oppimaan ja opiskelemaan aivan elämänsä iltaan saakka. Eikä mikään olekaan hienompaa opiskeltavaa kuin Jumalan sanan aarteet. Niitä voi sitten jakaa muillekin. Papin erikoisuus tässä Jumalan taloudenpidossa on se, että hänet on erikseen asetettu, kuten Jeesus sanoo, tehtäväänsä pitämään huolta siitä, että seurakunta saa määräosansa. Papin tehtävänä on opiskella, valmistaa saarnoja, antaa kasteopetusta, kastaa, jakaa ehtoollista, vastata kysymyksiin, rukoilla ja käydä tapaamassa sairaita ja kuolevia seurakunnan jäseniä. Kaikki tämä syntien anteeksi antamisen julistamiseksi syntisille. Jeesus puhuu vertauksessaan kovin ankarasti. Huonosti osansa hoitanut palvelija saa Jeesuksen mukaan raippoja, jolle isäntä ole jo valmiiksi hakannut häntä kappaleiksi. Näin Jeesus puhuu. Jeesuksesta sanotaan, että kiivaus Jumalan huoneen puolesta kulutti hänet. Hän ajoi ruoskalla kauppiaat ja rahanvaihtajat temppelistä. Te olette tehneet isäni huoneesta ryövärien luolan. Miksi hän oli niin kiivas? Koska hän rakastaa seurakuntaansa. Hän ei siedä sitä, että se jää vaille oikeata ravintoa. Sillä vain Jumalan puhtaan sanan kautta me pelastumme ja varjelumme uskossa. Siksi hän on niin ankara jokaista sellaista kohtaan, joka vahingoittaa hänen omiaan vierailla opeilla tai omilla hienoilla ajatuksillaan. Mutta joka vietteleen yhden näistä pienistä, sanoo Jeesus, jotka uskovat minuun, sen olisi parempi, että myllyn kivi ripustettaisiin hänen kaulaansa ja hänet upotettaisiin meren syvyyteen. Jos Jeesuksella ei olisi muita sanoja sanottavana ja annettavana meille,
uskaltaisimmeko ollenkaan vihkiä yhtään ainoata pastoria seurakunnan kaitsijaksi tai ketään piispaksi, pappien esimieheksi tai kirkkomme paimeneksi. Ja totta onkin, että pastorit ja varsinkin piispat ovat perkeleen hyökkäysten kohteena. Herramme tuleminen, hänen todellinen läsnäolonsa, syntien anteeksi antaminen ja muut keskeiset asiat saattavat alkaa näyttää kovin epätodellisilta ja heikoilta. Kiusaus luottaa inhimillisiin voimiin ja joskus omaan viisauteenkin on kirkon elämässä ja historiassa ollut surkean totta. Jumala on uskonut papeille paljon, niin kuin Jeesus sanoo. Hengellinen ruokaosa, jota pastori saarnaa ja opettaa seurakunnalleen, on Jumalan itsensä valmistama. Ei piispankaan tehtävänä ole keksiä jotakin hienompaa tai piristävämpää tai vahvempaa. Kristuksen evankeliumista riittää aina annettavaa. Se on aina ajankohtainen. Evankeliumin vaikutus ei tule sen jakajalta, vaan Jumalan lupauksista pyhältä hengeltä. Evankeliumi opettaa Jumalan pelkoa, mutta antaa myös uskon, että meidän kaikki syntimme on maksettu. Pietarille ja hänen kauttaan kaikille apostoleille ja paimenille Jeesus antaa tehtäväksi: kaitse minun lampaitani, ruoki minun karitsoitani. Millä sitten karitsoita ruokitaan? Ja mikä on palvelusväen ravinto? Piispan erityinen tehtävä on valvoa, etteivät vieraat opit pääse raatelemaan kristittyjämme. Älkää antako monenlaisten ja vieraiden oppien itseänne vietellä, sillä on hyvä, että sydän saa vahvistusta armosta, sanoo hebrealaiskirje. Jeesus ei jätä epäselväksi sitä, että vain hänen sanaansa on julistettava ja sillä ruokittava kristikuntaa. Hän ei siedä meidän viisauksiamme ja aivoituksiamme, jos ne tuodaan oikean ruoan korvikkeeksi, sillä vain hänen sanassaan on autuus ja iankaikkinen elämä. Paimenen tehtävä on jakaa armoa. Jeesus puhuu siitä, että palvelijoille on uskottu paljon. Armoa, syntien anteeksiantoa riittää kylliksi. Kirkon lahjaksi on annettu armon välineet. Niiden oikeasta ja runsaasta käytöstä Jeesus pitää tarkasti huolta. Jumalan saarnattu sana, kasteen armo, karitsan hääateria eli ehtoollinen ovat ulkonaisesti vaatimattomia. Ne on helppo unohtaa, mutta niissä Jumalan koko pyhyys asuu. Myös huoneenhaltijat saavat toisille ruokaosia jakaessaan itsekin ottaa vastaan nämä lahjat. Ne eivät siitä vähene. Tulkaa siis aina armon välineiden äärelle. Sanassa kuulet kyllä Jumalan pyhyyden vaatimukset, mutta myös sen, että vaikka sinulle kuuluisi raipan iskut synneistäsi ja laiminlyönneistäsi, niin Jumalan poika sai ne iskut selkäänsä. Sinä olet vapaa. Muista kastettasi, jossa sinut nostettiin kuolemasta elämään, elämään uutta elämää vapahtajasi yhteydessä. Tule ehtoolliselle, jossa Jeesus antaa ruumiinsa ja verensä sinulle ja kaikille omilleen syntien anteeksi antamiseksi. Tästä on kysymys huoneenhaltijan työssä. Piispa, pastori,
elä tästä armosta. Silloin sitä on helppo jakaa toisillekin. Rakkaat veljet ja sisaret Kristuksessa, rukoilkaa huoneenhaltijoiden puolesta, että he pitäytyvät aina Jumalan armoon ja jakavat sitä runsaasti kaikille. Rukoilkaa uuden piispamme puolesta, että hän saisi aina voimaa armosta, jonka Jeesus Kristus on meille valmistanut ristillään ja julistanut evankeliumissaan. Juhana, sinä olet saanut paljon. Ammenna tästä paljosta, runsaasta armosta, aina itsellesi ja hiippakunnallesi. Jeesus sanoi, autua se palvelija, jonka hänen Herransa tullessaan havaitsee näin tekevän. Armo lisääntyy käytössä. Sana syntien anteeksi saamisesta ei käy vanhaksi. Kun tämän muistat ja sitä noudatat, olet autuas. Aamen.
Luterilainen kirkko tunnustaa Raamatun mukaisesti yhden paimenviran, jonka sisälle kirkko on evankeliumin vapaudessa tehnyt hyödyllisen erotuksen piispojen ja pastorien tehtävien välillä. Piispan viran ytimessä on kuitenkin aina seurakunnan palveleminen armon välineillä. Paavali käski Tiitusta asettamaan kaikkiin seurakuntiin paimenet. Pastorin virka on välttämätön. Usko tulee Kristuksen sanan kuulemisesta. Jumala on lahjoittanut armon välineet sanan, kasteen ja ehtoollisen. Niiden hoitamista ja käyttämistä varten on asetettu pastoreita. Pastoreiden esimieheksi on asetettu piispa tukemaan, ohjaamaan ja olemaan pastoreiden ja koko hiippakunnan pastori. Augsburgin tunnustus toteaa muun muassa, piispojen valta merkitsee evankeliumin mukaisesti valtaa ja Jumalan käskyä saarnata evankeliumia, antaa anteeksi ja pidättää synnit sekä toimittaa sakramentit. Kristus näet lähettää apostolit käskien, niin kuin Isä on lähettänyt minut, niin minä lähetän teidät. Ottakaa Pyhä Henki, joiden synnit te anteeksi annatte, niille ne annetaan anteeksi. Ja joiden synnit te pidätätte, niille ne ovat pidätetyt. Samoin Kristus sanoo, menkää ja saannatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Viime tammikuussa lähetyshiippakunnan hiippakuntakokous valitsi Juhana Pohjolan piispan virkaan, johon hänet nyt vihitään. Pyydän notaria esittelemään vihittää. Piispalle myönnettävän valtakirjan mukaan Helsingissä 23.1.2021 toimitetun piispanvaalin perusteella tänään vihitään Suomen evankelis-luterilaisen lähetyshiippakunnan piispan virkaan Juhana Markus Pohjola apostolisen tavan mukaan sanalla, rukouksella ja kätten päälle panolla. Hänen tulee hoitaa piispan virkaa Jumalan ja seurakunnan edessä antamiensa lupausten mukaisesti, Jumalan kunniaksi ja ihmisten iankaikkiseksi pelastukseksi. Viranhoidossaan hänen tulee valvoa, että lähetyshiippakunnan seurakunnissa Jumalan sanaa julistetaan puhtaasti ja sakramentit toimitetaan oikein, toimittaa pappisvihkimykset, asettaa seurakuntien pastorit virkaansa ja siunata muut työntekijät tehtäviinsä seurakuntien palveluksessa tai lähetystyössä. Olla hengellinen paimen papeille ja muille työntekijöille. Valvoa hiippakuntajärjestyksen toteutumista sekä vaalia lähetyshiippakunnan ja Kristuksen koko kirkon hengellistä yhteyttä. Tätä virkaa hänen tulee toimittaa tunnollisesti ja uskollisesti siten, että hänen elämänsä on esimerkkinä muille, eikä kenellekään pahennukseksi. Voidakseen vastata viranhoidostaan kerran Jumalan edessä ja saada ylipaimenen ilmestyessä kirkkauden kuihtumattoman seppeleen. Veljet ja sisaret Kristuksessa, tahdotteko ottaa Juhana Pohjolan piispaksenne ja rukouksinne? Tahdomme! Tunnustan nyt seurakunnan kanssa yhdessä uskosi. Me käytämme tässä Nikean uskonpidosta. Me uskomme yhteen Jumalaan, kaikkialtiaaseen Isään, taivaan ja maan, kaiken näkyvän ja näkymättömän luojaan. Me uskomme yhteen Herraan, Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoa poikaa, joka on syntynyt Isästä ennen aikojen alkua, Jumala Jumalasta, valo-valosta, tosi Jumala tosi Jumalasta, syntynyt ei luotu, joka on samaa olemusta kuin Isä ja jonka kautta kaikki on saanut
Johanna Pohjola, tahdotko Jumalan avulla pysyä tässä kirkon uskossa ja vahvistaa siinä seurakuntia? Tahdon. A reading from Paul's first letter to the Corinthians, the fourth chapter. Let a man so account of us as of the ministers of Christ and stewards of the mysteries of God. Moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. Koska me siis olemme uskosta vanhurskaiksi tulleet, niin meillä on rauha Jumalan kanssa, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, jonka kautta myös olemme uskossa saaneet pääsyn tähän armoon, jossa me nyt olemme. Ja meidän kerskauksemme on Jumalan kirkkauden toivo. Olet ottanut vastaan kutsun Suomen evankelis-luterilaisen lähetyshiippakunnan piispan virkaan. Tahdotko hoitaa tätä virkaa oikein ja uskollisesti Jumalan sanan ja luterilaisen tunnustuksen mukaisesti? Tahdon. Då trädde Jesus fram och talade till dem och sade: Mig är given all makt i himmelen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Det är att de döper dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och lär dem att hålla allt vad jag har lärt er och befallt er. Och se, jag är med er alla dagar in till tidens ände. Kun meillä siis on suuri ylimmäinen pappi, läpi taivasten kulkenut Jeesus, Jumalan poika, niin pitäkäämme kiinni tunnustuksesta. Sillä ei meillä ole sellainen ylimmäinen pappi, joka ei voi sääliä meidän heikkouksiamme, vaan joka on ollut kaikessa kiusattu samalla lailla kuin mekin, kuitenkin ilman syntiä. Tahdotko valvoa, että evankeliumia saarnataan puhtaasti, sakramentteja jaetaan Kristuksen asetuksen mukaisesti ja seurakuntia hoidetaan hiippakuntajärjestyksen mukaan? Tahdon. Apostolens gärninger kapitel 20. Ta vare på dig själv och på hela den flocken som den heilage ande har sett dig till att vara tillsynsmän för. Vær hyrdingar for Guds forsamling, som han vant med sitt eget blod. Hebreerbrevets 13 kapitel 20-21 versen. Fridens Gud, som i kraft av ett evigt förbunds blod har fört tvårens stora herde, vår Herre Jesus Kristus, upp från de döda, han må fullkomna er i allt gott, så att ni gör hans vilja. Och må han verka i oss det som behagar honom, genom Jesus Kristus. Honom tillhör äran i evigheternas evighet. Amen. Tahdotko edistää kaikkea, mikä rakentaa Kristuksen kirkkoa, ja tahdotko olla valmis tarvittaessa kärsimään Kristuksen nimen ja sinulle uskotun lauman autuuden tähden? Tahdon. A reading from the Acts of the Apostles, the 20th chapter. But none of these things move me, neither count I my life dear unto myself, so that I might finish my course with joy and the ministry which I have received of the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. Hebrealaiskirjeen 12. luvun jakeissa 2 ja 3 Jumala sanoo: silmät luotuina uskon alkajaan ja täyttäjään Jeesukseen, joka hänelle tarjona olevan ilon sijasta kärsi ristin häpeästä välittämättä,
ja istui Jumalan valtaistuimen oikealle puolelle. Ajatelkaa häntä, joka syntisiltä on saanut kärsiä sellaista vastustusta itseänsä kohtaan, ette te väsyisi ja menettäisi toivoa. Kaikki valtias Jumala, auttakoon sinua pitämään sen, minkä olet luvannut. Viekön hän itse päätökseen sinussa alkaneensa hyvän työn. Sillä valtuutuksella, jonka Kristuksen kirkko on Jumalan tahdon mukaisesti minulle antanut, vihin sinut piispan virkaan lähetyshiippakunnassa. Iankaikkinen Jumala, me kiitämme sinua siitä, että suuressa rakkaudessasi meitä ihmisiä kohtaan lähetit ainoan poikasi Jeesuksen Kristuksen meille vapahtajaksi, sielujemme paimeneksi ja ylipapiksi. Kiitämme sinua siitä, että perustit kirkkosi maan päälle ja annoit sille kaitsijan viran. Me rukoilemme, anna pyhän hengen lahja palvelijallesi Juhana Pohjolalle, joka nyt on vihitty piispan virkaan. Anna hänelle kestävyyttä ja uskollisuutta, nöyryyttä ja viisautta kansasi palvelimisessa. Vahvista häntä julistamaan evankeliumia puhtaasti
ja puolustamaan totuuttasi. Auta häntä tukemaan seurakuntien pappeja ja vastuunkantajia. Täytä hänet rauhallasi ja anna hänelle luottamus siihen, että sinä olet hänen kanssaan. Vahvista hänen uskoaan, toivoaan ja rakkauttaan. Tätä pyydämme poikasi Jeesuksen Kristuksen kautta, joka sinun ja Pyhän Hengen kanssa elää ja hallitsee iankaikkisesta iankaikkiseen. Ottakaa hänet rakkaasti vastaan, tukekaa häntä hänen työssään ja kantakaa häntä rukouksissa Jumalan eteen. Jeesus sanoo, kaitse minun lampaitani, ruoki minun karitsoitani. Lähde nyt rauhassa ja palvele Herraa iloisin mielin.
rukoilkaamme. Kaikesta eksytyksestä, kaikesta pahasta. Varjele meitä, oppias Herra Jumala. Perkeleen petoksista ja juonista, nälän hädästä ja kulkutaudeista, sodasta ja veritöistä, kapinoista ja riidoista, rakeista ja rajuilmoista, tulipalosta ja veden vaarasta, pahasta äkillisestä kuolemasta, iankaikkisesta kuolemasta. Varjele meitä, autias Herra Jumala. Pyhän syntymisesi tähden, kärsimisesi, kilvoituksesi ja veren hikesi tähden, ristisi ja kuolemasi tähden, ylösnousemisesi, ja taivaaseen astumisesi tähden, kuoleman hetkellä ja viimeisellä tuomiolla. Anna meitä oppias Herra Jumala. Hallitse ja johdata pyhää kristillistä seurakuntaasi. Varele sen piispat ja sanan palvelijat ja kuulijat puhtaana opissa ja pyhinä elämässä. Torju väärät opit ja pahennukset, palauta eksyneet ja luopuneet, lähetä uskollisia palvelijoita eloosi, vuodata sanassa henkesi ja voimasi, lohduta kaikkia murheellisia ja arkamielisiä, siunaa sanan kylvötyö kaikkialla maailmassa. Kaikille maailman kansoille rauha ja sovinto. Suojele ja siunaa maatamme ja kansaamme ja turvaa sen vapaus. Varjele ja siunaa tasavallan presidenttiä, maan hallitusta ja eduskuntaa. Auta kaikkia, jotka ovat hädässä ja tuskassa. Lohduta, hoida ja auta sairaita ja kuolevia. Vapauta kaikki syyttömästi vangitut. Ole leskien ja orpojen turva, sorrettujen ja vainottujen puolustaja. Johdata ja varjele kaikkia matkalaisia ja niitä, jotka asuvat vieraissa maissa. Siunaa ja varjele maan hedelmä ja kaikki rehellinen työ. Suo, että oikein nauttisimme lahjojasi. Armahda kaikkia ihmisiä. Herra, armahda meitä. Herra kaikkivaltias Jumala, joka et halveksi vaivaisten huokauksia, etkä murheellisten sydänten ikävöintiä, kuule meitä, jotka hädässämme sinua rukoilemme. Auta meitä henkesi voimalla voittamaan kaikki paha, mihin perkele, maailma ja oma lihamme meitä viettelevät, niin että me pahasta päästettyinä kiittäisimme ja kunnioittaisimme sinua nyt aina ja ihan kaikkisesti. Aamen. Thank you.
Kiittäkäämme Herraa Jumalamme. Minä voin tehdä arvollista. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Hyvä Herra, kaikkivaltias Isä, ihan kaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Hän on kärsinyt kuoleman meidän puolestamme ja ylösnousemisellaan avannut meille tien ikuiseen elämään. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Hyvä, hyvä, hyvä Herra, sinä olet taivassa ja maa on täynnä sinun kirkkauttasi. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristin puussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillä. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönenä hänet kavalettiin, otti leivän. Siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää. Tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodataan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Pyhä Isä, lähetä Pyhä Henkesi siunaamaan meitä. Ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Anta meille antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä. Kuulu sinulle kaikkivaltias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus, aina ja ikuisesti. Thank you.
Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Minä sinun henkesi kanssa. Leipä, jonka me murramme, on osallisuus Kristuksen ruumiiseen. Leipä on yksi, ja niin mekin olemme yksi ruumis, sillä me kaikki tulemme osallisiksi tästä yhdestä leivästä. Thank you.
Thank you.
kiittää rukoillaan. Herra kaikkivaltias Jumala, sinä teit meidät osalliseksi pyhästä ehtoollisesta karitsan hääateriasta. Me kiitämme sinua tästä lahjasta ja rukoilemme. Tee meidät kaikkien pyhiesi kanssa osalliseksi tästä taivaan juhla-ateriasta, myös kerran kirkkaudessa. Tätä pyydämme Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta, joka elää ja hallitsee sinun ja Pyhän Hengen kanssa aina ja ikuisesti. Amen, amen. Kiitäkäämme Herran.
Hei, juhlatunnelma jatkuu.